Tällä pienellä alustuksella niin päästetään ensimmäisenä lavalle Petri. Ole hyvä, Petri. Hyvää iltaa kaikille sinne katsomoihin. Laitan tässä samalla esitystä käyntiin niin nopeana infona, että miksi meikäläinen on täällä. Niin alipäällystöopinnoissa perehdyin näihin palomieshisseihin ja sain sitten jeesiä ja apua Markku Aholalta, miten tuolla pääkaupunkiseudulla on näiden kanssa toimittu, niin siksi olemme täällä yhdessä. Voidaan aloittaa. Eli keskityin esityksessä pelkästään palomieshissin käyttöön ja siihen välittömästi liittyviin tehtäviin, että mitään sammutusteknisiä juttuja ei tässä yhteydessä käydä läpi. Voitaisiin tähän alkuun ottaa pieni kysely, joita on tässä webinaarisarjassa aiemminkin tullut, esimerkiksi Alakokon Villellä, niin osalle ainakin tuttuja, eli kameralla osoitatte tuohon QR-koodiin, niin pääsette vastaamaan. Niin nähdään vähän teidän alkutietoa ennen tätä esitystä palomieshisseistä ja mahdollisesti niitä henkilöitä lukumäärältään, jotka ovat sitten jo käyttäneetkin hälytyksissä tai harjoituksissa. Niin käytetään pieni hetki tähän valmisteluun ja katsotaan kohta vastaukset. Eli nyt näyttäisi olevan 18 vastausta ja prosentuaalinen jakauma on kuitenkin hyvin pitkälti samanlainen kuin tuossa päivän esityksessä ja sitten myös mitä on täällä omalla toimialueella niin kartoittanut. Eli osa ei ole kuullutkaan ja sitten on pieni prosentti, jotka on harjoitellut ja sitten joitain yksittäisiä henkilöitä on ihan hälytystehtävälläkin päässyt käyttämään. Hyvä näin. Eli sisältö ja tavoitteet on mulla koottu tähän samaan ja se, että vaikka jos on niin sanottu nollatietämys ennen tätä esitystä, niin kuitenkin näihin tavoitteisiin on hyvä mahdollisuus päästä. Eli tämän esityksen jälkeen osaat luetella nämä palomieshissin määräytymisperusteet ja ne on syytä jollain lailla tietää, pystyy sitten vähän arvioimaan rakennuksen ulkonäön perusteella, että minkälaisissa kohteissa palomieshissi todennäköisesti löytyy ja missä ei. Ja tähän liittyen tulee pieni pistokoetesti sitten tuossa vähän päästä, kun on käyty nämä määräysperusteet läpi, niin huomaatte, että ne ei ole ihan niin yksinkertaisia. No sen lisäksi niin osaat tunnistaa palomieshissin rakennuksessa ja ottaa palomieshissin käyttöösi ja operoida sillä ja nimenomaan työturvallisesti. Hissin käyttö itsessään on hyvin yksinkertaista, mutta kun se sisällytetään tähän pelastustoimintaan, niin siinä on muutamia asioita, mitkä täytyy ottaa huomioon. Sitten osaat luetella hissikorista pelastamisen ja pelastautumisen periaatteet. Osaat pelastustoimien jälkeen niin palauttaa palomieshissin takaisin normaaliajotilaan. Ja sitten tuossa sulkeissa on mun henkilökohtainen tavoite teille kaikille. Eli mä haluan madaltaa palomieshissin käyttöönottokynnystä tehtäväluokasta riippumatta, niin saataisiin niitä harjoituskertoja sinne ja kokemusta sitten näihin kriittisiä tehtäviä varten. Tässä on pieni tämmöinen ajatus, että miksi sitä palomieshissiä kannattaa hyödyntää. Eli mennään me sitten korkealle ylös tai korkealle maan alle, niin matkat yleensä on pitkiä ja sitä varsinaista pelastustehtävää varten tarvittavaa kalustoa on paljon. Niin se, että jos me ollaan aivan loppu siellä palavan huoneiston ovella, mistä se varsinainen pelastustehtävä vasta alkaa, niin se ei tietenkään ole se tavoiteltava tila, vaan pystyttäisiin hissin avulla niin merkittävästi vähentämään sitä kohteen tavoittamiseen käytettävää energiaa.
Sitten hypätään näihin määräysperusteisiin ja käydään ensin tällä hetkellä voimassa olevat määräykset. Eli näähän tulee tuolta ympäristöministeriön asetuksista rakennuksen paloturvallisuudesta ja 2021 vuoden alusta aloitetut lupaprosessit, niin ne käyttää tätä vaadetta, eli yli 8-kerroksisessa rakennuksessa, kun sisääntulokerroksen ja ylimmän kerroksen lattian välinen etäisyys on yli 38 metriä. Eli sisäänkäyntikerroksesta ylimmän kerroksen lattia, eli ei rakennuksen korkeus, vaan ylimmän asuinkerroksen lattian korkeus on se merkitsevä. Ja sen lisäksi semmoisissa rakennuksissa, mitkä on yli 14 metriä sisääntulokerroksen alapuolella ja siellä poistumisalue on yli 804 metriä, niin siellä on myös vaade palomieshissille. Lisäksi hissikorin täytyy olla sen kokoinen, että sinne mahtuu baarit. Tästä voidaan muodostaa sellainen nyrkkisääntö maan päällisissä rakennuksissa, että 14 kerrosta tai yli, jos on noin 3 metrin huonekorkeus tai kerroskorkeus, niin tämä vaade täyttyy. Ja se on nyt käytäntö osoittanut, että siihen se on myös hakeutunut näissä uusissa ja viimeisimmissä kohteissa. No sitten joudutaan hieman historiaa muistelemaan, mutta nämä on kuitenkin hyvin tuoreita asioita. Eli tässä on 2 muutosta on tapahtunut 3 vuoden sisällä. Eli vuoteen 18 asti niin tuolta E1 tuli, eli rakennusmääräyskokoelmasta, niin oli määräyksenä, että vain yläpuolisissa tiloissa yli 16 kerroksisissa rakennuksissa. Se oli yksinkertainen vaade ja sitä on jonkun verran kierretty, että meillä on noita 16 kerroksisia rakennuksia ilman palomieshissivelvoitetta. Sitten 18-21 tuli muutos ja hypättiin tuonne ympäristöministeriön asetuksen piiriin, niin siellä vaateena oli pelkästään se 38 metriä sisääntulokerroksen ja ylimmän kerroksen lattian välinen etäisyys, eli kerroslukumäärästä luovuttiin. No se aiheutti oikeastaan sen, että tämmöiset korkeat voimalaitosrakennukset tai teollisuusrakennukset, näköalatornit, niin ne tuli sitten tähän rakennusvelvoitteen piiriin, joskin niistä pystyttiin kaikista sitten luopumaan poikkeuksena, mutta tämmöinen määräysperuste menettää vähän merkityksensä, jos niistä voidaan aina poiketa, niin sen takia sitten tuli tämä 21 vuoden alusta uusin versio tästä määräyksestä. Ja tällöin 18 tuli myös tämä maanalaiset tilat huomioiduksi tässä määräyksessä sekä baarikuljetuksien soveltuvuus. Tässä on mulla tämmöinen pikku pähkinä. Ei tule nyt mitään kyselyä eikä tarvi vastailla, mutta mietit hetken mielessä, että näissä 3 vasemmanpuolimmaisissa, mikä yksisteen on, niin mikä peruste niissä voisi olla, että niissä on tai ei ole palomieshissiä. Ja sitten noin 4 tuossa samassa kuvassa, niin että onkohan niissä joissain palomieshissi tai missä ei ole. Niin huomaatte, että tämä ei ole mitenkään yksinkertaista tunnistaa rakennuksen ulkonäön perusteella tätä, että onko sillä palomieshissi vai ei. Eli nyt on tuolla palomieshissin kuvatunnisteella merkitty ne 2 kohdetta, jossa on palomieshissi ja muissa ei ole. Eli riippuen siitä ajanjaksosta, vuodesta, milloin suunnittelu on aloitettu, tai jos siellä on haettu tavallaan senttimetrejä puoleen tai toiseen, niin on sitten mahdollisesti päästy ilman sitä rakennusvelvoitetta. Eli toisin sanoen rakennuksen ulkonäön perusteella, varsinkin tällaisissa nimenomaan rajatapauksissa, niin on mahdoton tunnistaa. No,
niin kuin alkuun sanoin, että puhun pelkästään palomieshisseistä ja niihin välittömästi liittyvistä asioista, niin tämä kiinteät sammutusvesiputket, eli kansantermi kuivanousut, niin liittyy erittäin läheisesti palomieshisseihin. Ja toi aina-sana on tuossa vielä oikein korostettu, koska se on vähän vaarallinen sana käyttää. Pitää olla aika lailla varma siitä, että asia on näin. Ja näinhän se on. Eli palomieshissikohteissa on aina kiinteät sammutusvesiputkistot. Näiden määräysperuste on vähän maltillisempi, eli ne täyttyy ennemmin kuin nuo palomieshissikohteiden määräysperusteet täyttyy. Ja ennen vuotta 2018 niin ne tuli sieltä E1:stä, niin silloin vaadittiin yli 8-kerroksisia rakennuksia tuo kiinteä sammutusvesiputki. Ja minkä takia puhutaan kiinteistä sammutusvesiputkista, niin eikä kuivanousuista, niin näihin putkistoihin ne voi olla sekä ylöspäin, alaspäin, sivuille, tai ne voi olla kuivia tai märkiä. Niin silloin kun puhutaan kiinteistä sammutusvesiputkistoista, niin me katetaan siihen nämä kaikki eri vaihtoehdot. Mutta kuivanousu varmaan pysyy vielä kansantermeinä jonkun aikaa ja saattaa itseltäkin vielä tässä lipsahtaa. No siellä palomieshissikohteessa niin saattaa olla sitten näitä niin sanottuja lisävarusteita, riippuen sitten siitä rakennuksesta. Siellä saattaa olla paloilmoitin, erilaisia sammutuslaitteistoja, savunpoistojärjestelmiä, avainsäilöä eli putkilukkoa. Virvekuuluvuutta voi olla parempi tai sitten saattaa olla ympärivuorokautista henkilökuntaa. Tai sitten saattaa olla sellaisia kohteita, missä ei ole mitään näistä. Eli rakennus on ainoastaan sen korkeutensa vuoksi niin palomieshissikohde, mutta palomieshissi itsessään ei vaadi siihen rinnalle mitään, kun sitä ei lueta paloteknisiin laitteisiin. Se on niin kuin tuki pelastustoimelle. No sitten kun noi tuli tuolta ympäristöministeriön asetuksesta vaateet tuon palomieshissin sijoittamisesta rakennukseen, niin sitten itse palomieshissiä koskevat vaateet tulee tämmöisestä palomieshissistandardista, joka on eurooppalainen standardi ja se on sieltä suomennettu kansalliseksi. Ja oikeastaan se sitten kertookin hyvin tarkkaan, että miten tämä hissi tulee toteuttaa ja mitä vaateita sille rakennukselle tulee siinä vaiheessa, kun sinne hissi sijoitetaan. Ja mitä erikoisuuksia tämä itse palomieshissi sitten pitää sisällään. Kuitenkin perimmäinen tarkoitus on palomieshissillä, että se on niin vahvasti erityissuojattu erityisesti lämmön ja veden vaikutuksilta, että sitä voidaan käyttää pelastushenkilöstön ja kaluston ja evakuoitavien käyttöön sen tulipalotilanteen aikana. Tuossa oikealla on tuo palomieshissi universaali kuvake ja se on oikeastaan ainoa merkki, millä me tunnistetaan siellä rakennuksessa, että mikä hissi on palomieshissi. Kuten tuossa vasemman puolen kuvassa on 2 hissiä, niin A-hissi on merkitty tuolla kuvatunnisteella ja se pitäisi olla jokaisella kerrostasanteella, mitä tuo hissi palvelee, niin merkitty. No sieltä standardista tulee tietysti vaatimuksia rakennuksellekin, niin kuin mainitsin. Ja ehkä tärkeimpänä vaatimuksena sieltä tulee tämä tämmöinen turvallinen alue. Eli tähän palomieshissin eteen pitää muodostua tämmöinen niin sanottu savusulku. Eli palomieshissistä kun noustaan kerrostasanteelle, niin tästä tilasta ei saisi olla käyntiä suoraan mihinkään asuinhuoneistoon tai työpaikkatilaan, vaan sieltä pitäisi mennä aina tämmöiseen sisäiseen käytävään ja sieltä sitten asuintoihin. No, tästäkin kuvasta huomaatte, että tästä savusulusta on suora käynti asuntoon, niin tämä on myös mahdollista, mutta silloin tämä ovi täytyy varustaa ovipumpulla, että se sulkeutuu itsestään. Tällä turvallisella alueella on tärkeä rooli ensinnäkin sen
asukkaiden ja henkilöstön poistumisturvallisuuden kannalta, mutta myös sitten sen kannalta, että vältettäisiin savun, lämmön ja veden pääsy tuonne palomieshissikoriin tai kuiluun ja saataisiin se hissi pidettyä sitten mahdollisimman pitkään toimintakuntoisena. No sitten itse tuolle hissikorille on tarkatkin vaatimukset, eli niin sanotusti perushissikori ei kelpaa, vaikka se siltä näyttääkin. Eli itse kuiluhan on osastoitu erilliseksi, ja mikäli rakennuksessa olisi esimerkiksi 2 palomieshissiä vierekkäin, niin ne on silti erillisissä kuiluissa ja osastoitu vähintään sen rakennuksen muun osastointivaateen mukaisesti. Ja se osastointi tekee sen, että lämpötila ja savu pyritään pitämään sen hissikuilun ulkopuolella, mutta sitten tuon veden valumisen estämiseksi niin on käytännössä vain vaihtoehtona tehdä tähän hissin oven eteen pieni kynnys tai semmoinen luiska, mutta sitten esteettömyysvaatimukset tulee hyvin nopeasti vastaan, että tähän ei voida kuitenkaan kauhean suurta kynnystä tehdä. Täällä hissikuilussa ja korin yläosissa niin kaikki osat on suojattu lämmöltä, on lämmönkestäviä kaapelointeja käytetty ja sitten tietyt osat tuolla hissikuilussa on IP-suojattu, eli vaikka sinne sitä vettä menisi, niin lähtökohtaisesti ei vaikuta hissin toimintaan, että jouduttaisiin se keskeyttämään. No sitten kun näissä viimeaikaisissa määräyksissä vaaditaan se evakuointikäyttöön, eli paarit pitää mahtua, niin se asettaa myös vaatimuksen, että pitää olla riittävän leveä ja pitkä toi hissikori. Ja kantavuutta tulee löytyä vähintään se 1000 kiloa. Ja sen lisäksi niin palomieshissikorissa tulee aina olla täällä katossa niin se pelastamis- kautta pelastautumisreitti, jota sitten katsotaan vähän päästä lisää. Mutta peruskäytössä esimerkiksi kerrostalossa, niin jossa on yksi ainoa hissi, niin asukkaat käyttää sitä tavanomaisena hissinä ja sitten palomieskäytössä, niin sieltä tulee se toinen luonne esiin ja se on sitten vain meidän käytössä. Ja tässä on perusperiaate siitä palomieshissin käytöstä. Se on aina 2-vaiheinen, niin kuin tässä vasemmalla on kuvattu. Eli ykkösvaiheen toimenpiteet tehdään siinä pelastuslaitoksen sisääntulokerroksessa, missä on se palomieshissin käyttökytkin. Ja se on aina sama kaikilla hissivalmistajilla, mutta sitten riippuen hissivalmistajasta, niin tämä kakkosvaihe, minkä toimenpiteet tehdään sillä hissikorissa, niin niihin on sitten 2 eri vaihtoehtoa. Eli osalla hissivalmistajista niin se kakkosvaiheen käyttöönotto on manuaalinen, eli meidän täytyy siellä hissikorissa tehdä vielä toimenpiteitä ennen kuin se on valmis käyttöön. Ja sitten osa hissivalmistajista on automatisoinut sen kakkosvaiheen käyttöönoton, niin tällöin siellä hissikorissa ei tarvitse enää tehdä mitään toimenpiteitä, vaan se on valmis sitten operointiin. Käydään nämä tuossa vielä tarkemmin läpi, mutta tämä on perussapluuna, mikä toimii kaikilla palomieshisseillä. Eli niin kuin sanoin, tämä vaihe 1 on aina kaikilla palomieshisseillä samanlainen. Siinä sisääntulokerroksessa tai siinä kerroksessa, mihin on sijoitettu tämä käyttökytkin, on esimerkiksi vähän näkemyseroja tietyissä kohteissa, että mikä on sisääntulokerros. Mutta on tämä tämmöinen palomieshissin käyttökytkin. Ja sitä kääntämällä tuolla 10 millin kolmioavaimella niin syttyy tuohon valo ja se tekee sen tempun, että normaali käyttö hississä päättyy. Eli jos hissi on vaikka matkalla ylöspäin, siellä on asukkaita kyydissä, niin hissi pysähtyy seuraavalle kerrokselle, ei avaa ovia, palaa takaisin sinne käyttökytkimen kerrokseen
pysähtyy siihen ja jää ovet auki odottamaan. Sinne syttyy tuohon nimenomaan käyttökytkimeen ja sitten hissikorin sisään merkkivalot ja ääniopasteetkin saattaa ilmoittaa, että tämä on palomieskäytössä. Ja hissikoriin ja kuiluun syttyy valot, eli ei sitten enää mitään tunnistimia ole käytössä, vaan ne on jatkuvassa valossa. Sitten on vielä täällä hissikorissa, eli siinä painonappitaulun yhteydessä, on mikrofoni ja kaiutin, ja sitten tässä käyttökytkimellä on mikrofoni ja kaiutin, ja se on tämmöinen jatkuvasti avoin puheyhteys hissikorin ja käyttökytkimen välillä. Ja sitten näitä on pelastusyksiköissä on hyvin erilaisia, esimerkiksi hissipelastusnippuja, avaimia, jonkinlaisia, mutta kaikkein paras on tämmöinen pitkävartinen kolmiotappiavain, ja tämä on tarpeen ottaa aina mukaan sinne hissikoriin, erityisesti sitten siinä vaiheessa, kun aletaan poistumaan sieltä hissikorista, eli tarvitaan riittävän pitkä kolmioavain. Kerron tästä lisää vähän myöhemmin. Näissä multituuleissa on se huono puoli, että näissä osassa on tämä avaimen kaulus sen verran paksu, että se ei mahdu tänne käyttökytkimen koloon, niin me ei voida silloin sitä käyttää. Eli tuommoinen ohut seinämäinen kolmioavain on se kaikkein paras. Sitten käydään toi kakkosvaiheen semmoinen hissimalli, missä on manuaalinen käyttöönotto, ja tässäkin on sitten vielä ainakin nämä kaksi erilaista tapaa toteuttaa se painonappitaulu sinne. Eli katsotaan ensin tätä vasemman puolen kuvaa, eli on tämmöinen hissikori, missä ei ole ollenkaan painonappeja, eli asukkaat ohjaa sitä sieltä hissiaulasta semmoisella tunnisteella, ja hissi vie heidät sitten sinne kerrokseen, missä he asuu. No se aiheuttaa sitten sen, että kun saavutaan sinne hissikoriin, niin meidän täytyy sillä kolmioavaimella avata täältä nilkan korkeudelta tämmöinen avainkytkimen luukku, eli näyttää tältä, niin sieltä meille löytyy tämmöinen pitkävartinen kolmioavain ja sitten tämmöiset avainkytkimen avaimet. Ja näillä sitten avataan ensin tämä palomieskäytön painonappitaulu, josta saadaan kerrosnumerot esiin, ja sitten tuosta startataan se kakkosvaiheen toiminnot käyntiin. Ja kun ollaan käynnistetty se kakkosvaihe, niin siitä syttyy merkki tonne tauluun. Sitten meillä on tässä eri hissistä on kanssa manuaalinen kakkosvaiheen käyttöönotto. Eli täältä alaluukusta on otettu se avain, mutta nyt meillä on tässä ihan normaali painonappitaulu näkyvillä, niin ei tarvitse avata mitään luukkua, vaan voidaan tuosta avaimesta käynnistää se kakkosvaihe. Ja tämän jälkeen se hissi on sitten käyttövalmis. Ja se täytyy huomioida, että normaalikäytössä hissi saattaa operoida vain osan niistä kerroksista siinä rakennuksessa, mutta pääsääntöisesti sitten palomieskäytössä niin kaikki kerrokset on käytettävissä. No sitten on se kakkosvaiheen varsinainen operointikäyttö, eli näissä manuaalisen kakkosvaiheen käynnistyksen hisseissä, niin näette tuossa on se käynnistysavain. Siinä on pieni palomieshissin tunniste vieressä merkkinä siitä, että mistä se käynnistetään. Ja tässä missä on normaalikäytön painonappitaulu, niin se käynnistysavaimen paikka on tuossa hissimerkin vieressä. Sitten meillä on tämmöinen automaattisen kakkosvaiheen hissi, niin täällä ei tarvitse tehdä mitään temppuja täällä hissikorissa. Eli kun se on otettu meidän käyttöön sieltä hissikorin ulkopuolelta, niin noustaan siihen korin kyytiin, valitaan kerros minne mennään ja se on valmis käyttöön. No, sitten kun ollaan lähdetty hissillä liikenteeseen, niin tässä palomieskäytössä niin siellä on vain yksi kerrosvalinta kerrallaan muistissa. Ja
kerrokseen saavuttua hissi pysähtyy siihen, mutta ovet ei avaudu. Eli ne täytyy itse sitten näillä hissin oveavauspainikkeilla avata, ja painiketta pitää niin kauan pohjassa, että se ovi on täysin auki. Niin sitten se jää auki ja hissi pysyy siinä. Jos käy niin, että sitä painiketta painaa vain hetken aikaa ja irrottaa siitä, niin silloin siinä käytetään tämmöinen kurkkaustoiminto. Eli se on turvaominaisuus, jos mennään hissillä esimerkiksi kerrokseen ja ollaan avaamassa hissiovea, mutta sieltä esimerkiksi tuleekin savua sinne hissiin, niin kun päästetään irti napista, niin ovi menee kiinni, niin tällöin me ollaan siellä oman palo-osaston suojassa. No sitten on näillä palomieshisseille on vaateena tämmöinen ensisijainen ja toissijainen sähkönsyöttö. Eli ensisijainen syöttö luonnollisesti on tuolta valtakunnan verkosta sen rakennuksen sähkötaulun kautta ihan normaali syöttö. Ja mikäli siellä kohteessa ei mitään häiriöä tule sinne sähkönjakeluverkkoon, niin jopa tulipalon aikana niin tämä ensisijainen syöttö varmasti toimii hyvin pitkälle. Mutta sitten varalla täytyy kuitenkin olla tämä toissijainen syöttö, ja siinä täytyy olla sen verran paljon kapasiteettia, että se kattaa nämä kaikki hissiin ja siihen välittömästi liittyvien järjestelmien sähköistykset. Ja tähän toissijaisen sähkön syöttöön, niin siihen on 3 eri toteutustapaa. Eli sillä kiinteistössä voi olla oma kiinteä generaattori, mikä on sitten esimerkiksi automaattisen vaihtokytkimen kautta käynnistyy, kun kiinteistöstä loppuu valtakunnan virta. Tällöin siihen mahdolliseen hissioperointiin niin ei tule sitten juurikaan taukoa. Sitten on yksi vaihtoehto, että sinne vedetään rakennuksen pääsähkökeskuksen ohitus, eli siinä tilanteessa, jos rakennuksen sähkökeskus tuhoutuu tai muuten aiheutuu sinne vahinkoa, niin sieltä ohitukselta on vielä sitten mahdollisuus saada sitä valtakunnan virtaa tuolle palomieshissille. Sitten on 3. vaihtoehtona tämmöinen ulkoinen syöttö, ja siihen täytyy olla sitten erikseen soveltuva generaattori. Ja se ei ole aina yksinkertaista saada sinne paikan päälle, sikäli mikäli se on pelastuslaitoksen kalustoa. Ja tästä syystä niin se onkin kaikkein epävarmin konsti saada se toissijainen syöttö kohteeseen. Tuo kiinteä generaattori on kaikkein paras, se on tietysti kallein sille kiinteistölle. Mutta viimeaikaisissa kohteissa niin yleisimmäksi on muodostunut tuo sähkökeskuksen ohitus ja oma syöttö sille hissille. Sitten sieltä palomieshissikorista tosiaan pitää pystyä pelastamaan ja pelastautumaan muutakin reittiä kuin sitä ihan normaalia hissiovea. Ja mikäli nämä normaalit hissipelastustekniikat ei ole käytettävissä, eli hissi on esimerkiksi pysähtynyt niin sopivasti kerrosten väliin, että sieltä ylhäältä tai alhaalta niin ei päästä sinne hissikoriin kuilun ovi avaamalla. Tai sitten meillä ei ole mahdollisuutta käyttää sitä hissin hätäkäyttölaitetta, mikä yleensä on siellä ylimmällä kerrostasanteella, esimerkiksi rakennuksessa vallitsevan tulipalon vuoksi. Tällöinhän jos me päästäisiin hätäkäyttölaitteeseen kiinni, niin me voitaisiin liikuttaa tuota hissikoria sopivalle kerrostasanteelle. Mutta koska on varauduttu pahimpaan tässä standardissa, niin pitää olla mahdollisuus poistua sieltä hissikorista sen katon kautta ja sieltä edelleen sitten tikapuilla tälle seuraavalle kerrostasanteelle. Eli kaikissa palomieshissikoreissa on tikkaat joko täällä seinän sisässä, täällä välikaton sisässä tai sitten joissain vanhemmissa hisseissä saattaa olla täällä niin kuin hissin ulkoseinällä koukuissa. Kuitenkin homma menee niin, että jos täältä tarvitsee poistua, niin avataan tämä sisäkatto ensin, sitten asetetaan tikkaat siihen
noustaan sinne hissikorin katolle. Sieltä painetaan hätäseispainiketta, vedetään nämä tikkaat sinne hissikatolle ja niiden avulla noustaan sitten avaamaan tämä ylemmän kerroksen hissikuiluovi. No, ennen kuin täältä voidaan turvallisesti poistua, niin tämän ylemmän kerroksen, sen turvallisen alueen käytettävyys tulee varmistaa. Eli esimerkiksi viestiyhteydellä niiltä, jotka siellä porraskäytävässä toimii, että onko se savuton tai uhkaako tulipalo sitä ylemmän kerroksen turvallista aluetta. Mikäli sieltä ei voida poistua sieltä hissikorista tai ei ole mahdollisuutta poistua, niin monessa kohteessa on tämän palomieshissikuilun ylipaineistus, niin se savu ei pääse sitten sinne hissikuiluun, mutta meillä on myös sitten pelastuslaitoksen kalustolla mahdollisuus ylipaineistaa tietenkin toi hissikuilu, niin saadaan pidettyä se savuttomana sitten mahdollisimman pitkään. Ja voidaan sitten muita konsteja käyttää siihen pelastamiseen. Tässä on tämmöinen kuvasarja, missä käydään tämän yhden kohteen poistumiseen liittyvät asiat, ja nämä nyt on suhteellisen yleispäteviä kaikissa kohteissa. Eli tässä on nyt kuvattu semmoinen hissi, missä on manuaalinen kakkosvaiheen käyttöönotto, jolloin sieltä löytyy se avainkytkimen kotelo sieltä säären korkeudelta, jossa on se pitkävartinen kolmioavain ja sitten ne avainkytkimen avaimet. Niin nyt me tarvitaan tätä pitkävartista kolmioavainta. Ja tässä vaiheessa täytyy huomioida se, että mitä alkuunkin sanoin, että ottakaa aina sinne hissikoriin mukaan se pitkävartinen kolmioavain, minkä olette sieltä pelastusyksiköstä napannut mukaan. Sillä niissä kohteissa, missä on automaattinen kakkosvaiheen käyttö, niin niissähän ei ole tätä luukkua ollenkaan, eikä siellä ole silloin tätä avaintakaan. Ja minkä takia se pitää olla tuo pitkävartinen avain? Sen takia, että me saadaan tämä hissin sisäkatto avattua. Eli jos on lyhyt se kolmioavain ja sitten pelastajakin on vielä lyhyempää sorttia, niin ei välttämättä ylety tänne avaamaan tätä kattoa. Eli tässä kyseisessä kohteessa on tuonne sisäkattoon niin piilotettu jatkettavat tikkaat. Sitten sieltä avataan tuo poistumisluukku tuonne hissikuiluun, jolloin meillä tulee pääsy sinne hissikuiluun. Ja sieltä sitten on mahdollisuus poistua tuonne ylemmälle kerrostasanteelle. Pääperiaate on kaikissa hisseissä sama. Osassa tosiaan voi olla vähän erilaisia tikkaita ja tuo sisäkatto saattaa aueta vähän eri lailla kokonaan tai osittain. Eli paikallisiin kohteisiin on syytä tutustua ja näitä kannattaa jopa harjoitella näitä poistumisia. No sitten hypätään eteenpäin, eli meillä on syttynyt siellä kerrostalossa niin tulipalo ja mä nyt keskityn tässä näihin maanpäällisiin rakennuksiin. Samat asiat tietysti on noissa maanalaisissa kohteissakin, mutta ne käydään sitten vähän ohuemmalti läpi tässä muutamalla sanalla. Eli keskityn näihin maanpäällisiin korkeisiin rakennuksiin. Eli meillä on syttynyt tulipalo. Se on saatu tietona tai meillä on oletus, että esimerkiksi kerroksessa 12 on tulipalo. Niin meidän kannattaa tietysti hyödyntää sitä avainsäilön reittiavainta. Ei tarvitse murtautua joka ovesta. Mietitään ensinnäkin sitä palomieshissin tarvetta ja hyötynäkökulmaa, että mikäli se palo on tässä niin kuin muutaman kerroksen maan tasosta, niin todennäköisesti se pelastustoiminnan tehokas aloittaminen niin tulee siitä, että me hyökätään suoraan sen porraskäytävän kautta. Koska tässä saattaa mennä tuon hissin käyttöönotossa riippuen tilanteesta ja hissimallista niin jonkun verran aikaa, niin se voidaan ottaa sitten myöhemmässä vaiheessa sitä tehtävää niin tuo palomieshissi käyttöön. Eli ei ole mikään ehdoton, että aina palomieshissi käyttöön, jos kerrostalossa palaa, vaan ryhmänjohtaja harkitsee tilanteen. Sitten on
käytännössä 3 eri vaihtoehtoa, miten se alkutiedustelu tehdään. Eli tosiaan pelkästään poroskäytävän kautta. Tai sitten niin, että jos meillä on tieto, että 12 kerroksessa palaa, niin ajetaan hissillä vaikka 10. kerrokseen ja sitten lopputiedustelu tehdään poroskäytävää pitkin. Tai sitten on semmoinen yhdistelmä tiedustelu, että esimerkiksi ryhmänjohtaja menee porraskäytävää pitkin edellä ja sammutuspari tulee vaikka muutaman kerroksen perässä aina kerrokselta sen palomieshissin kanssa ylöspäin. Koska tämmöisissä korkeissa uusissa rakennuksissa on kerrososastoinnit, niin se on aika hidasta se tiedustelu. Joudutaan aina useamman palo-oven kautta meneen. Ei ole semmoista yhtenäistä avointa porraskuilua, mistä olisi helppo tiedustella, missä se savuraja on. Tärkeää on huomioida se, että tulipalotilanteessa niin välttämättä vaikka on paloilmoitin kohde, niin se ei välttämättä ohjaa hissejä. Tai sitten tulipalo on semmoisessa tilassa, missä ei ole paloilmoitinta. Esimerkiksi täälläkin asunnot on pelkän palovarattimen varassa. Niin estetään niiden muiden porraskäytävän hissien käyttö. Tilataan ne siihen sisääntulokerrokseen ja asetetaan siihen hissioven väliin jotain kiinteätä estettä. Niin näin vältetään sillä, ettei sivulliset ei ajele siellä hissillä, kun siellä kumminkin palaa. Ja sitten jos palomieshissi toimintaympäristö on tuolla maan alla, niin on syytä lähtökohtaisesti niin tiedustella ne maanalaiset tilat portaita pitkin. Sitten kun siellä on maan alla varmistettu se turvallisen alueen käytettävyys, niin sitten voidaan varauksella operoida sillä hissillä suoraan sinne palavaan kerrokseen. Eli kun me mennään maan alle, niin me mennään silloin tulta vasten ylhäältä alaspäin. Tässä tietysti sitten korostuu paikalliset toimintamallit ja resurssit, että voidaanko tietyille alueille tai paikallisesti jollekin kunnan kaupungin kohteeseen niin määrittää jonkunlainen toimintataktiikka. No sitten kun ollaan se palava kerros määritelty, niin seuraavaksi meidän tulee määritellä se turvallinen kerros. Ja se on vähintään 1 kerroksen palavan kerroksen alapuolella. Ja käytännössä se riippuu siitä, että miten siellä kohteessa on ne kiinteiden sammutusvesiputkien ulosotot, että onko ne joka kerroksessa vai joka toisessa kerroksessa. Eli jos meillä on tulipalo kerroksessa 12 ja meillä on joka toisessa kerroksessa kiinteiden sammutusvesiputkien ulosotot ja ne on parillisissa kerroksissa, niin silloin me ei voida turvallista kerrosta tähän 11 kerrokseen muodostaa, vaan se pitää silloin siirtää tänne 10 kerrokseen. Mutta jos on joka kerroksessa ulosotot, niin kuin tässä kohteessa, niin me voidaan turvallinen kerros sijoittaa tähän palavan kerroksen alapuolelle. Ja värikoodit mukailee sitä vaara-alueajattelumallia, mikä ne on pelastustoimessa muutenkin otettu laajasti käyttöön. Se kertoo kaikille toimijoille ne alueen vaaraluokat, suojaustasot ja sen, että ketä siellä milloinkin saa toimia. Sammutushyökkäys sinne palavaan kerrokseen sitten täältä turvalliselta kerrokselta porraskäytävän kautta. Ja tuo turvallinen kerros, niin kun se on määritetty, niin sen yläpuolisiin kerroksiin ei saa ajaa sillä hissillä, eli ainoastaan sisääntulokerroksen ja turvallisen kerroksen väliä saa operoida. Sitten kun esimerkiksi tulipalotilanteessa ne aktiiviset toimet on päättynyt ja jälkivahinkojen torjuntaa tai palon tutkintaa varten, niin voidaan sitten pelastustoiminnan johtajan päätöksellä niin alkaa operoimaan suoraan sinne palavaan kerrokseen. Ja tältä se näyttää sitten tuolla rakennuksen sisällä. Eli ollaan palomieshissillä noustu palavan kerroksen alapuolelle ja tässä on kiinteiden sammutusvesiputkien ulosotto. Tehdään siitä selvitys.
mennään porraskäytävää pitkin kerros ylöspäin ja hyökätään sinne palavaan huoneistoon. Vaara-alueella tulee suorittaa varmistus ja evakuointi, ja evakuointihan on nykytermeissä suojaväistö, mutta ehkä tuo evakuointi vielä pysyy kansanterminä aika pitkään, niin tiedätte kuitenkin, että suojaväistö on se, mitä tarkoitetaan. Ja tässä kuvassahan pitäisi tietysti olla täällä pihamaallakin esimerkiksi pelastustoiminta-aluetta, mutta mä oon nyt rajannut sen koskeen pelkästään tuonne rakennuksen sisätiloihin nämä mun vaara-alue väritykset. No sitten aina palomieshissiä käytettäessä meillä tarvii olla nimetty siihen hissioperaattori, koska kaikki hissin toiminnot sen käyttöönoton jälkeen tapahtuu sieltä hissikorin sisästä. Eli ei voi jättää sitä ihan yksisteen, koska sitten me menetetään se jatkuva hyöty siitä hissin käytöstä. Näin ollen sillä hissioperaattorilla tulee olla tuntemus siitä palomieshissin käytöstä ja sen ominaisuuksista, mutta myös sitten niissä tilanteissa, jos tulee joku häiriö, että miten pitäisi toimia. Tällä hissioperaattorilla pitäisi olla kyky siihen omatoimiseen pelastautumiseen sen pelastusluukun kautta. Eli 50x70 senttinen luukku siellä hissin katossa, niin sieltä pitäisi pystyä poistumaan tarvittaessa. Ja tulipalotilanteessa niin hissioperaattorin tulee varustautua sammutusasulla, sitten alueellisen viestiyhteyden mukaisilla välineillä ja kanavilla, puheryhmillä sekä valmius paineilmahengityslaitteen käyttöön. Eli mikäli sinne hissikoriin ei tietenkään savua tuu ylipainestuksen avulla, niin myöhemmässä poistumisen vaiheessa saattaa joutua kulkemaan savuisen tilan läpi, niin on sen takia syytä olla varautunut paineilmalaitteella. Hissioperaattorin tehtäviin kuuluu vastata sen korin kuormauksesta ja sitten oikeastaan ajella sillä edestakas tarvittaessa pyyntöjen mukaisesti. Ensisijaisesti pelastushenkilöstö ja heidän varusteiden kuljettamiseen ja sitten potilaiden ja evakuoitavien henkilöiden kuljettamiseen. Eli esimerkiksi palavan kerroksen yläpuolelta, jos sieltä ihmisiä joudutaan siirtämään ja osa ei pysty porraskäytävää pitkin kulkemaan, niin heidät siirretään siihen turvalliseen kerrokseen ja siitä hissin kyytiin ja sitten siitä palomieshissillä sinne sisääntulokerrokseen. Ja työturvallisuuden vuoksi, niin aina kun hissi pysähtyy kerroksiin, niin avataan ne hissikorin ovet. Että jos siinä kohtaa sattuukin käymään niin, että tulee joku häiriötilanne tai sähköt loppuu, niin se hissioperaattori pystyy vaan astumaan pihalle sieltä hissikorista eikä jää nalkkiin. Ja viestiliikenneyhteys tosiaan erityisesti siihen henkilöstöön, joka toimii siellä rakennuksessa, tulisi olla kohdallaan. Ja siihen, että kuka tämä hissioperaattori sitten on, mistä yksiköstä se otetaan, niin siihen on tosi vaikea mitään valtakunnallista mallia antaa, koska resurssit ja käytettävissä oleva kalusto tietysti vaikuttaa siihen, että ketä sinne saadaan kohteeseen missäkin vaiheessa, niin näitä asioita joudutaan sitten ratkomaan aina siellä paikallisesti ja alueellisesti. No, palomieshissiä voi toki käyttää myös kaikissa muissa tehtävissä silloin, kun arvioidaan, että siitä on jotain hyötyä. Eli esimerkiksi kohteessa, jossa on yksi ainoa hissi ja se on palomieshissi, niin kun me otetaan se meidän käyttöön, niin estetään sillä muiden henkilöiden liikkuminen hissillä ja varmistetaan, että se on koko ajan meidän käytettävissä. Ja mikäli tehtävä on sellainen, että siitä ei ole sen hissin käytön kannalta mitään riskejä, niin voidaan ajaa suoraan sinne kohdekerrokseen
Tässä tulee toki huomioida sitten työturvallisuus esimerkiksi virka-aputehtävillä, että ei tule mitään yllätystä vastaan, kun avataan toi hissin ovi. Eli viimeinen kerros vähintään portaita pitkin. Ja näissäkin kiireettömissä tehtävissä esimerkiksi niin tulee aina määrittää se hissioperaattori, joka vastaa sen hissin toiminnasta. Ja minkä takia kiireettömissäkin pelastustehtävissä niin kannattaa palomieshissi ottaa käyttöön, niin pystytään todennäköisesti pienentämään niitä vahinkoja siellä esimerkiksi vesivahinkotilanteissa, tai mikäli siellä on joku muu pelastustehtävä, niin saadaan se tarkoituksenmukainen apu nopeasti sinne esimerkiksi ylimpään kerrokseen. Voidaan mennä sitten sieltä auttamaan lumenpudottajaa. No, sitten kun palomieshissi käytöstä voidaan alkaa luopumaan sen tilanteen jälkeen, että saadaan se takaisin ton asukkaiden tai työntekijöiden käyttöön, niin se täytyy tehdä myös tietyssä järjestyksessä ja käänteisesti. Ja pelastustoiminnan johtaja myöntää luvan siihen palomieshissin käytön päättämiseen. Ensimmäinen toimenpide on, mikäli kohteessa on käytetty vettä, niin se hissioperaattori tulee varmistaa, että siellä ei ole vettä siellä hissikuilussa. Näissähän on normaalisti useimmiten on viemäröinti, mutta tässä esimerkkikohteessa, mikä mulla oli, niin se on rakennettu tuohon junaradan päälle, semmoinen kannen päälle, niin siellä ei tietenkään ole silloin viemäröintiä, vaan se hissikuilun tyhjennys on sitten varmistettu tämmöisellä erillisellä sähköpumpulla. Niin sitä pitää sitten käyttää sen kuilun tyhjentämiseksi. No sen jälkeen ajetaan se hissikori takaisin siihen kerrokseen, missä käyttökytkin sijaitsee. Mikäli hissi on manuaalisen kakkosvaiheen mallia, niin siellä hissikorissa ensin päätetään se kakkosvaiheen ajo. Sitten siirrytään siihen hissiaulaan, siihen käyttökytkimelle, käännetään se asentoon 0, jolloin sitten kaikki loputkin palomieshissin toiminnot päättyy. Ja hissit ajaa semmoisen vikatestin läpi, ja jos siellä ei ole jäänyt mitään vikaa päälle, niin se palautuu normaaliajotilaan. Ja sitten tässä normaaliajotilassa niin on syytä suorittaa testiajo, eli ajetaan se koko kerroskatalogi läpi, mitä se normaalisti operoi. Ja jos se toimii normaalisti, niin sitten se voidaan luovuttaa esimerkiksi asukkaiden käyttöön. Jos tulee jotain ongelmia tai siellä rakennuksessa on ollut esimerkiksi tulipalon vaikutuksia, jotka on saattanut sille hissikorille tehdä jotain, esimerkiksi lämpökuormaa tai kosteusrasitusta, niin silloin kannattaa olla yhteydessä sinne hissihuoltoon jo vähän ennakoidustikin. Se ei välttämättä vaadi mitään äkkinäisiä huoltotoimia sille hissille, mutta todennäköisesti huoltoväliä se tulee lyhentää. Ja sitten on syytä huomioida, että varsinkin nämä hissikorin, sen katon poistumisluukut ynnä muut on tarkoitettu, että ne ei ole mitään jokapäiväisessä käytössä olevia, eli niissä saattaa olla sen sulkemisen kanssa vähän haasteita, mutta lähtökohtaisesti kun tätä palautetaan normaalikäyttöön, niin silloin ei ole enää kiire, niin niitä ehditään sitten niitä peltiväkäsiä siellä kääntelemään oikeaan asentoon ihan rauhassa. Siinä oli meikäläisen esitys. Kerrataan vielä loppuun, mitä meillä oli tavoitteena, ja voitte siellä kotiokatsomoissa arvioida sitten omaa kehittymistänne tässä esityksen aikana, että pystyy sittenkö tunnistamaan ja ottamaan palomieshissiä käyttöön ja operoimaan sillä työturvallisesti. Ja sen lisäksi, että onko teillä mieltymyksiä nyt, että se palomieshissi voidaan ottaa käyttöön myös muissa kuin tulipalotilanteissa. Ja toki myös tulipalotilanteessakin se käyttöönotto kannattaa, mikäli sillä voidaan lyhentää sitä varsinaisen pelastustehtävän aloittamisaikaa. Mikäli näiden esitysten jälkeen tulee vielä kysyttävää, niin tuossa taululla näkyy meikäläisen sähköpostiosoite, niin toki saa
laittaa viestiä, niin mä sitten vastailen tarpeen mukaan. Minulla ei muuta. Kiitos kaikille. Jes, kiitoksia Petri. Palataan noihin kysymyksiin sitten seuraavan esityksen jälkeen, mutta pidetään tässä vaiheessa 5 minuutin tauko. Jes, tervetuloa ja ole hyvä. Kiitos. Ainakin näin itse itseni, en tiedä mitä siellä muuten tapahtuu, mutta oikein paljon vielä hyvää iltaa kaikille ja omasta puolesta kanssa tässä käyn oikeastaan niin kuin tätä vähän samankaltaista asiaa, mutta tosissaan aiheena operaatiohissit ja enpä osaa ihan edes arvata, että onko tämä edes millään tavalla tiedossa, mikä ihme tämmöinen operaatiohissi on. Että se mitä Petri puhui tästä palomieshisseistä, niin ehkä karkeasti mä käyn nyt tässä näistä operaatiohisseistä, miksi moinen, mistä tuommoinen termi, minkälaisissa tilanteissa ja mitä me sitten sillä ehkä saamme etuja, niin tämä lyhyesti, mä en ala muuten pitkästi esittelemään itseäni, mutta tosissaan tuolla Helsingin pelastuslaitoksella koko aikuisen ikäni ollut töissä ja siellä kaikenlaisia eri tehtäviä tehnyt ja miten mä oon näihin hissiasioihin niin oikeastaan niin ajautunut tai jopa ihastunut ja alkanut miettiä näitä nyt sitten pelastustoimintaa tukevina asioina, niin se on lähtenyt ei niinkään kauhean kauan. Vuodet 2011 järjestettiin tuossa Merihaassa Helsingissä tuollaisissa asuintaloissa, mitkä on sen verran korkeita, 15-kerroksisia asuintaloja. Pidettiin tämmöinen rakennuspalojen johtamisharjoitus siellä karttaharjoituksena ja pistettiin siellä sitten meidän paloesimiehiä kessuja niin sanotusti pelaamaan sitä peliä ja katsottiin siihen sitten siinä vaiheessa vielä tämmöisiä niin kuin pikkusen viiveitä, että tilanne olisi mahdollisimman totuudenmukainen, niin arvioitiin, että ei ne todellakaan käveleet sieltä sisääntulokerroksesta ne 15, mutta vähän niin kuin kellotettiin tätä tilannetta, että kun niitä lähti sitten yksiköissä niin kuin etenee sinne ylöspäin. Ja siinä vaiheessa mulla oikeastaan vasta lähti niin kuin tämä ajatus, että voi vitsi, että tässä on niin kuin vuosikymmeniä ihan, onko se sitten ollut siellä jossakin itsesaadussa pelastustoiminnan äidinmaidossa joku DNA tonne, niin aina ollaan kuitenkin niin kuin vuosikymmeniä tässä omallakin uralla niin hyvin vakaasti rakennuspaloissa, tulipaloissa siirrytty porrashuonetta pitkin sinne kohteeseen, sinne ylempiin kerroksiin ja joskus suht korkeallekin menty, mutta pidetty aina hissiä semmoisena, että se on kaikilta niin tulipaloaikana käyttö kielletty, niin myös meiltä itseltämme. Ja tämmöisellä menty jopa sinne ihan 2000-luvun pitkällekin eteenpäin, mutta silloin 11 sitten lähdin miettimään, että mitäs nuo hissit oikeasti tarjoisi meille. Ja meillä ei siinä vaiheessa ollut rehellisesti Helsingissä, kun mun tietääkseni vain yksi palomieshissi, että sekin oli hyvin uutta ja eksoottista, eikä siihen oltu oikein kauhean paljon perehdytty, mutta siitä lähdettiin sitten eteenpäin. Meillä perustettiin vuonna 2013 tämmöinen korkean rakentamisen ryhmä, KORAK-ryhmä, ja se lähti oikeastaan siellä meilläkin vasta siinä vaiheessa, kun Helsinkiin alettiin rakentaa näitä Keski-Pasilan triplaa ja Kalasataman rediä. Ja siinä vaiheessa rakennusvalvonta alkoi vähän niin kuin pelaamaan meidän kanssa, että miten pelastuslaitos suhtautuu korkeisiin rakennuksiin. No eihän me oltu niihin suhtauduttu näihin tavallisiin rakennuksiin muiden rinnalla on pikkusen korkeammalla käveltävää sitten vaan. Ja sieltä lähti tulee sitten oikeastaan niin kuin nämä hissit mukaan, eli alettiin sitten vähän niin kuin itsekin niin kuin enemmän asiaa miettiä ja kartoittaa. Ja siitä mentiin sitten pikkusen eteenpäin vuonna 2014, eli 2014 me tein sitten pelastuslaitokselle Helsinkiin tämmöisen KORAK-ohjeen, ei ole mikään raamattu eikä mikään lakikirja, mutta tuommoiseen operatiiviseen toimintaan, voisiko sanoa erilaisia konsteja, menetelmiä, ja siellä sitten lähdin miettimään näitä hissejä sitten niinku oikein niinku pidemmälle. Ja täytyy myöntää, että siinä vaiheessa en mä ehkä valvonut öitä, mutta olin hieman semmoinen itsekin miten me voidaan niin kuin lähteä näitä hissejä nyt niin sanotusti liikuttamaan tulipalojen aikana ja mitä erilaisia asioita niin liittyy ja minkälaisia hissejä sitten onkaan. Ja siitä sitten lähti niin kuin asia menee eteenpäin. Meillä varmaan on ollut
tuolta jostakin 2014-2015 eteenpäin niin toteutettu, kuten Petri tuossa puhui, niitä varsinaisia palomieshissejä, niitä teknisiin vaatimuksiin, mutta syystä tai toisesta, toki se oli niin kuin meille ihan niin kuin jo hyvä asia, niin sieltä alkoi ilmestymään sitten tämmöisiä palomieshissin kaltaisia toteutuksia ilman mitään rakenteellisia muita teknisiä vaatimuksia. Terminologia siitä eteenpäin meni tosi pitkälle hyvin vaihtelemat. Jotkut oli vaan sitten ihan merkittynä palomieshisseiksi niille kyseisin mainitun symbolein. Sitten oli tosi vaihtelevaa kaikkea muutakin terminologiaa. Ja siitä sitten mä ajaudun tuommoiseen työryhmiin tuossa vuonna 2020-2022. Ensin tehtiin semmoista kansallista RT-korttia, ohjekorttia palomieshisseistä. Siellä alkoi tulee sitten jo myös tämmöiset evakuointihissitkin siihen mukaan, mutta ei tänään mennä siihen, kun se on oikeastaan aika marginaalihomma. Ja sitten sieltä eteenpäin, kun alettiin pohtimaan sitä, että meillä on palomieshissien lisäksi tämmöisiä vähän harmaalla alueella olevia epämääräisiä pelastustoimintaa käytettäviä hissejä, eli siitä lähdettiin, että pitäisi alkaa niille tekemään kanssa semmoinen oma standardi, että ei tule ainakaan sitä, että niitä sotketaan toisistaan. Ja nyt tosissaan vuonna 2024 täynnä kyseisenä perjantaina 13. päivä, niin ollaan taas tätä asiaa pikkusen kertomassa eteenpäin. Mutta tässä niin semmoinen lyhyt pohjustus, että en mäkään mikään näiden hissien kanssa mikään ihan älyttömän niin kuin pitkään toiminut ja kokenut, mutta nämä viimeiset vuodet aika tiiviisti. Tosissaan työskentelen tuolla meillä kaupunkiympäristön toiminnoissa ja pelastustoiminnan asioissa ja korkeassa rakennuksissa. Mun kollegat siellä tekee sitten maanalaisiin ja erilaisiin muihin asioihin, muun muassa muihin vaativiin moninaisiin kohteisiin ja katu- ja liikenneinfraa ja sitten tämmöisiä erilaisia energiamuotoja. Siellä on nämä akut ja vety ja tämmöisiä asioita on kanssa. Lähdetään tästä. Tämä mun esitys ei ole ihan niin pitkä. Tuossa kun ollaan nyt niin kuin hissiasioissa liikkeelle, mä kerron heti, että kuinka monta slaidia mulla on. Mulla on 10 slaidia tässä näin, että voi sanoa, että 10. kerrokseen asti tässä nyt edetään aika joustavasti. Operaatiohissistä on tässä nyt puhunut. Se on, voisiko sanoa kuitenkin ihan virallisesti, siinä lukee standardissa, että hissin etuoikeutettu käyttö pelastustoiminnan tukemiseen. Se on tähän palokuntakieleen vähän turhan pitkä termi, ja sitä nyt ei ehkä sit oikeastaan mihinkään merkittynä niin kuin mihinkään hissien käyttöönoton alueellekaan sitten laitettu. Pelastustoimintaa tukeva hissi, vähän lyhyempi, mutta tosissaan tämä työryhmä nyt hyväksytään operaatiohissin, ja mistä moinen nimi. Ensin oli erilaista kevytpalomieshissiä ja kaikkea muuta, mutta se oli aika ehdoton sit siinä työryhmässä semmoisena niin kuin näkemyksenä, että jo termi pitää olla täysin siitä palomieshissistä poikkeava. Siitä syystä operaatiohissi. Että täällä nyt on lähdetty tätä asiaa niin kuin lanseeraamaan ja viemään tätä viestiä eteenpäin. Tosiaan niitä nyt sitten oli siellä erilaisilla syillä erilaisia kohteisiin toteutettu ja termeet ties mitä, mutta nyt ollaan tässä vaiheessa meillä sitten lähdetty siitä, että meidän kaikki operaatiohissit on sitten merkitty hieman erilaisella selkeästi toisella poikkealla tavalla, että musta tulee kohta siitä mallia sitten. Näin. Karkeasti voisi sanoa, että mikä operaatiohissi on. Se on kuin palomieshissi, mutta ilman mitään tosissaan niitä rakenteellisia toteutuksia. Eli yksinkertaisesti sillä hissillä, voi sanoa aika rakennuksen normaali hissiin on tehty tämmöinen ohjauslogiikka, eli se kytkin siihen sisääntulokerrokseen, kuten palomieshississäkin, merkintä siihen omalla erillisellä tavalla. Ja sen jälkeen kaikki toiminnot sen hissin operoimiseen tapahtuu sieltä korista, eli sillä hissiä käytetään ainoastaan korista ja varmistetaan se turvallinen toiminta siinä mielessä, että kaikki ulkopuoliset kutsut sieltä rakennuksen siltä kerroksista, niin se ei sitä meidän omaa toimintaa millään tavalla sit sotketa. Tämmöinen on tämä niin kuin yksinkertaisuus. Missä näitä nyt sitten niin kuin meillä alkaa olemaan? Meillä on niitä palomieshissejä Helsingissä, mä heitän tästä ei tarkkaa luku, mutta semmoinen 30 tänä päivänä.
operaatiohissejä ehkä noin 50. Lukumäärässä niin kuin kaupungin rakennuskantaa, niin ei niitä nyt hirveän paljon, eikä niistä mitään mieletöntä niin kuin kokemusta, mutta että hyödyttää etenkin näissä korkeissa rakennuksissa. Uudisrakentamiseen kohteisiin, joihin ei tule vaatimuksena näitä palomieshissejä, niin kuin tässä jo Petri kävi läpi, niin niissähän tullaan kyllä koko aika niin kuin meidän kannalta parempaan suuntaan, että sieltä 16 kerroksesta minimirajasta on tultu metrimääräisesti alaspäin. Tänä päivänä me saamme palomieshissejä jo hieman alemmaksi, mutta sitten kuitenkin vielä me nähdään, että tämmöisiä pelastustoimintaa tukevia hissejä olisi ihan perusteltua toteuttaa. Onko ne nyt sitten tuommoisiin uudisrakennuksiin tai peruskorjauksiin, missä käyttötapoja muutetaan tai hissejä uusitaan ynnä muuta, niin ehkä semmoinen puhutaan 9-15 kerroksista, mutta tämä kerrosluku ei ole mikään kauhean tiukka sidottu, mutta meillä pikkusen korkeampia rakennuksia, joissa kuitenkaan ei ole niitä palomieshissivaatimuksia. Jep. Eli tästä vähän tästä operoinnista tosissaan niin varmistetaan se ulkopuolisten kerroskutsujen käytöltä tai paloilmoittimien ohjaukselta, joka on oikeastaan aika oleellinen asia, että paljon paloilmoitin kohteita, missä paloilmoitin on laitettu ohjaamaan hissit pois käytöstä sen henkilöturvallisuuden kannalta, eli siellä on kohteessa, jos siellä on palohälytys syystä tai toisesta, ja paloilmoitin on ohjannut hissit siihen sisääntulokerrokseen, niin erittäin hankalaa se on sitten siinä taas niin niiden hissien kanssa lähtee muuten toimimaan, mutta päästään tällä operaatiokytkimen toiminnalla sitten niitä käyttämään. Siellä näkyy merkintä tuossa standardista, ja se on tosissaan tuommoinen tekstimuotoinen. Okei, jossakinhan on tosissaan tämä samankaltainen teksti, lukee palomieshissi, mutta sen lisäksi niillä on sitten se tuttu symboli, se kypäräpäinen kaveri ja liekit ja semmoisia. Ja siihen ei nyt oikein sitten tämmöistä graafista kuvaa löytyy ainakaan itseltä tosissaan, että erilaisia malleja vähän mietittiin ja kokeiltiin, mutta kun ei sitä oikein niin kuin mikään lähtenyt oikein niin kuin nappaamaan selkeästi palomieshissisymbolista erikseen. Yksi mun viritelmä oli, mä piirtelin niitä ja koitin laittaa siihen jotakin palokuntaa ja kenties muuta, mutta mulle sitten sanottiin, että heille tuli mieleen tuosta tuommoinen moottori saa murhaa, ja sitten mä ajattelin, että no okei, nyt mä luovutan tämän piirtämiseen, otetaan tämmöisellä tekstimuotoisella, ja sillä nyt mennään tästä eteenpäin sitten. Eli tämä operaatiohissi merkintä löytyy sitten sieltä sisääntulokerroksesta siitä käyttöönoton vierestä. Tämmöistä apuna oikeastaan siihen erilaiseen sammutustaktiikan yhteyteen siirtymiseen siellä korkeassa rakennuksissa. Ja en ala muuten tätä taktiikkaa tässä nyt enempää avaamaan. Eli hyvinkin niin kuin samankaltaisesti, eli tiedustellaan, tunnistetaan, määritellään se mahdollinen palokerros tai palon alaisuudessa olevat savussa olevat kerrokset, ja sitten sinne alapuolelle sitten niin kuin päästään kulkemaan täällä operaatiohissilläkin sitten. Toki tämä edellyttää aina tosi perusteltua tiedustelua, varmistuksia näiden erilaisten kulkemismahdollisuuksien mukaan, että ehkä se sitten voisi sanoa, että yksinkertaisimmillaan, jos se on epävarmaa se operaatiohissi suoraan päätä niin kuin käyttöönotto, niin tiedusteltakoon sitten sitä porrashuonetta pitkin sitten ensin tilannetta, mihin asti päästään. Ja mulla on yksi kollega, joka toisaalta sanoi, että voidaan me tällä hissillä mennä silleen niin kuin varovasti pikkuhiljaa ylöspäin. Tämä on tämmöinen termi, että otetaan se niin kuin hissi käyttöön änkyttämällä, mutta ehkä nyt ei ihan sillä päin suinpäin, vaan niin kuin pikkuhiljaa. Näin. Lähtökohtaisesti operaatiohissi standardissa lukee, että se on tämmöisen tehtävän tiedusteluun, ja sitten sen tiedustelun ja varmistuksen jälkeen henkilöstön ja kaluston kuljettamiseen. No, kuulostaa aika palomieshissikaltaiselta asialta tämäkin, ja näinhän tuo on. Mutta niin kuin henki siihen kuitenkin on, että kun toimintaympäristössä ei olisi tulipalon riskejä, esimerkiksi savunmuodostusta, että tässä toki on kuitenkin kyllä se ihan sama varmistus, se ohjauslogiikka ja ovitoiminto, eli tämä kurkkaustoiminta toimii myös näissä operaatiohisseissä, eli siellä korissa ovia avaamalla, jos ei niitä avata täysin auki asentoon,
niin se lähtee myös sulkemaan ne sitten automaattisesti kiinni. Et sikäli jos nyt voisi sanoa, että sitä käytettäessä, jos ihan mentäisiin niin kuin huppupäässä, niin välttämättä ei tiedä, että olenko ajamassa palomieshissiä vai operaatiohissiä. Näin. Tähän tukeutuu meillä sitten tämmöinen korkeiden rakennusten sammutustaktiikkaan oleva CORAC-ohje, joka tosissaan, mulla on tuolla lopussa yksi ihan lyhyt siitä, en ala sitä käymään läpi, mutta että minkä, voisiko sanoa, kyljessä ja tukena tämä meidän hissien käyttö toimii täällä. Näin, vähän toistaa tietysti, eli tämä hissin operointi perustuu aina siihen tiedusteluun ja varmistettuun asioihin. Eli tuossa mulla on tuolla sivussa tämmöinen yksi pieni halkileikkauskuva oikeastaan, missä siinä niin kuin sitä asiaa koitetaan vielä varmistaa, että mennäänkö sieltä suoraan sieltä käyttöönottokerroksella sillä hissillä vaikka sinne vihreälle merkitylle turva-alueelle, turvakerrokseen, ja siitä sitten ylöspäin sitten lähdetään toimintaa viemään sitten erilaiset toimenpiteet ylöspäin, vai vaihtoehtoisesti tai rinnakkain sitten vielä tiedustellaan ja varmistellaan sitä sen porrashuoneen kautta kävelle, mutta nämä on hyvin tilannekohtaisia ja voisiko sanoa erilaisista asioista riippuvia juttuja. En voi sanoa, että aina pitäisi tehdä niin tai aina pitäisi tehdä näin, mutta ammattitaidolla ja varmistetulla harkinnalla ja sillä tavalla eteenpäin. Käytännössä täällä ehkä voi olla vähän nyt sitten Petrin toistoa, mutta ihan samalla tavalla hissi saadaan siihen sisääntulokerrokseen sillä kolmiavainkytkimellä. Siihen määrätään. Meillä on nyt vielä vähän ehkä olla Helsingissä vähän vanhakantaisia, että tämä terminologia on tämmöinen vielä, puhutaan miehistä, mutta operaattori on äärimmäisen hyvä termi ja voisin ihan hyvin ostaa sen Petriltä tänne meillekin vähän päivittää tätä meidän ohjetta, mutta meillä se nyt on hissimies edelleen, joka sitä hissiä sitten lähtee operoimaan. Se toinen asiahan tietysti on siinä oikeastaan oleellinen kanssa, että sillä toimenpiteellä, kun me otetaan se hissiin, sitten ohitetaan se normaalikäytöltä, varmistetaan, että se semmoinen hissin vastainen muu käyttö, esimerkiksi nyt joltakin asukkaalta tai muulta hotelliasiakkaalta tai muuta, niin varmistus, että hissi on turvallisesti sitä ainakin semmoiselta väärältä käytöltä pois. Hissimies sikäli niin kuin vielä sitten lyhyenä terminä tähän kutsutunnuksiin eli radioliikenteessä tämä henkilö, joka siihen määrätään, onko se sitten minkäkin kyseisen paikalla olevan yksikön joku jäsen, mutta se on irrallaan kaikesta muusta toiminnasta, että tämä henkilö, joka nyt sitten otetaan sieltä yksiköstä tai vahvuuksien salliessa jostakin tekemään tätä tehtävää, niin se jatkaa siinä tehtävässä, voi sanoa, että koko sen tehtävän ajan ja vastaa siitä hissistä. Se on yksi meidän, voi sanoa, yksikkö ja ajoneuvo se hissi sitten sen tehtävän aikana ja sillä on oma määrätty kuljettaja, joka tietää, osaa varmistuksena käyttää, sillä on oikeat varustukset ja hänellä on nyt sitten sekin jo tiedossa ja määrättynä, että mihin kerrokseen sillä korkeintaan saadaan sitä ajaa, eli sinne turvakerrokseen ei yhtään ylemmäksi. Noudattaa siis tämän pelastustoiminnan johtaja ja yksiköiden esihenkilöiden ohjeita ja kuljettaa siinä sitten tarpeen mukaan joko ihmisiä, kalustoa ja sekä että. Eli kaikkein oleellisin asia, minkä takia tässä nyt tänään sitten käydään sekä nämä palomieshissit että operaatiohissit, niin tämä lähtökohta, että nämä kaksi eri toiminnallisesti samankaltaista, mutta muuten toisistaan poikkeavaa pitää osata erottaa toisistaan työturvallisuuden takia ja millä se niin kuin sitten taataan, niin tietysti tämmöisellä tiedottamisella asiasta kertomalla ja koulutus. Et meillä on tuolla laitoksella pyritty kaikki henkilöstö kouluttamaan näihin hisseihin, miten niitä operoidaan ja ymmärretään niiden erot. Tämmöinen. Siinä on itse asiassa ihan meilläkin semmoinen oma tehtävä, että meillä on 500 operatiivista henkilöä tuolla, mutta kyllä me ollaan nyt tässä koko aika koulutettu, käyty läpi ja tuolla tuleville meidän henkilöillekin tätä asiaa aina varmistetusti käydään läpi. Pikkusen menen tuohon syvemmälle
Petrillä oli niistä avaimista omat jutut ja lähtökohtaisesti se meilläkin perustuu aika pitkälle niihin, mutta me ollaan pikkusen tässä nyt käytön myötä niin jo lähdetty vähän, voisiko sanoa pikkusen, ei nyt oikomaan, mutta vähän varmistamaan asioita. Meillä on tuommoinen kolmioavainsetti tehtynä. Se nyt ei ole ihan ton näköinen kuin tuossa pöydällä tai tuossa kuvassa näkyy, mutta yksinkertaisesti siinä on ne vaadittavat kolmioavaimet, joilla me toimitaan nyt sitten korkeiden rakennusten kanssa niin hissien käytön suhteen kuin niiden palovesilinjan suhteen. Eli tästä setistä löytyy aina sitten avain hissin käytönottoon, onko se sitten yhdellä vaiheella tai kahdella vaiheella, eli se pienikin kakkosvaiheen avain, joka löytyy sieltä hissikorin sieltä pikkuluukusta, mikä tuossa Petri kertoi, niin se on meillä vielä sitten tuolla jokaisella yksikössä, jokaisella miehistön jäsenellä omissa varusteissaan tuommoinen setti. Ja se pikkusen pitää tässä nyt semmoista ihan, voi sanoa kokemuksesta, mitä tässä on huomattu, niin vaikka puhutaan 10 millin kolmioavaimesta, niin ei se sitten kuitenkaan sekä ole niin yksinkertaista kuin voisi kuvitella. Eli noin standardi 10 millin kolmioavain, joka toimii tuommoisiin puomeihin ja palovesilinjojen kaappeihin, niin se on tuommoista rautakauppakamaa. Ja siinä on nyt sitten ongelmana, että tämä kolmioavain ja se istukkapesä, johon se niin laitetaan, niin tämmöinen urosnaarasongelma siellä löytyy, niin niitäkin on jouduttu vähän jyrsimään, jotta ne istuu paremmin noissa käyttökohteissa. Sitten taas hissin 10 milli kolmioavain, joka kuulostaa melkein samalta, mutta siinä on semmoinen pieni poikkeama. Tämän hissin 10 milli kolmioavaimen kulmat on pyöristetty ja toi normaali kolmioavain ei meinaa toisissa kohteissa istua sinne karaan sitten taas. Eli sen takia pitää olla sitten vielä erikseen tämä hissin kolmioavain, joka on tuossa ympäröitynä, tuo numero 3. Siinä on 2 eri vaihtoehtoa, mikä on tehty meille tuollaiseen taskuun sopivaksi. Me ollaan noita pitkiä hissikolmioavaimia niin kuin pätkitty, tehty niistä katkaistuja haulikoita, että se on ehkä vähän semmoinen toiminnallisempi sitten siellä taskun niin kuin siinä avainyhdistelmässä. Ja tai vaihtoehto sitten tuommoinen vähän laadukkaampi. Tuossa on vähän tuotesijoittelua, mutta tuommoisilla me mennään ja ei se tarkoita sitä, että mennäksensä koneen palomies tai operaatioihin, siinä tarvittaisiin koneen tuommoinen logolla oleva avain. Että kyllä ne sopii kaikkiin sitten ihan yhtenä. Se tulee sieltä EU-standardista tämäkin asia. Tällä tavalla näin. Mikä tällä hetkellä nykytilanne? No korkea rakentaminen koko aika vaan niin kuin edelleen lisääntyy. Sitä on ainakin tuossa meidän alueella aika paljon tulee. Mulla on muun muassa tuossa parhaillaan niin kuin siinä Keski-Pasilassa siitä Triplan pohjoispuolella, tämän nyt sitten taas toivon mukaan Suomeen tulevan Helsingin hallin välissä, niin siinä on tällä hetkellä 7 semmoista 14-17 kerrosta rakennusta tehdään ja eteläpuolella tehdään nyt sitten seuraavaa 32 kerroksista rakennusta. Että kyllä niitä tuossa nousee ja suunnitelmia on, lupia erinäisiin ja sen verran tätä koko valtakuntaa seuraa ja ihan pääkaupunkiseudusta ihan ylös pohjoiseen asti, niin kyllä tuolta näkyy niin kuin korkeita rakennuksia, voi sanoa kattavasti läpi Suomen. Että tämä on varmaan kyllä ihan hyvä tiedostaa ja vähän ottaa tätä asiaa haltuun niin kuin kaikkialla. Sitten tämä toinen asia, että näitä vanhoja rakennuksia, joissa ei ole ollut niitä vaatimuksia, että meilläkin on tosissaan semmoisia 70-luvun kohteita, 18 kerrosta, missä ei ole silloin vaadittu mitään, ei ole ollut oikeastaan aika palomieshissiä olemassakaan, eikä standardia vielä tehtykään. Ja siellä menee paljon tämmöistä niin kuin vanhaa rakennuskantaa vielä hyvin, voisiko sanoa alkeellisilla apukeinoilla meidän kannalta, että se pelastustoimen tukeminen niin voi olla hyvinkin vähäistä. Tuossa pikkusen ihan sivussa vaan kuvaa, otin tuosta vaan malliksi tosissaan Kaalasatamasta, niin Redin keskuksesta, että toi on alle 10 vuotta sitten otettu toi yläkuva. Että aika nopeasti täällä Suomessakin niin tämä maisema muuttuu ja rakennuskanta kehittyy. Että toi on tämän
olisiko maanantaina otin tuommoisena kauniina marraskuisena päivänä, että siinä on nyt tällä hetkellä sit 5 tornia niin sanotusti alkaa olemaan jo, 5 on kohta tuossa tulossa käyttöön ja se 3 tulee vielä lisää. Et siinä on 24-35 kerroksista rakennusta ja siihen tulee 38 kerroksinenkin vielä jonain päivänä, kun taas tämä rakentaminen vähän siitä taas käynnistyy uudestaan. Kaiken kaikkiaan puhuttu korkeista rakennuksista, mihin nyt sitten näitä niin palomieshissejä kuin operaatiohissejäkin toivon mukaan saadaan toteutettua ja ainakin selvitetään, saataisiko me niihin. Niin ehkä se on mulla itselläkin vielä semmoinen, että tämä 8 kerrosta, mihin nyt on totuttu liikkumaan niillä perinteisillä konsteilla ja ehkä vähän sille omaa imagoakin korostaa, että ollaan kovia tyyppejä, kun rappua pitkin mennään ja kamaa viedään ylös. Mutta meidän se Korak-ryhmässä silloin, kun me alettiin tätä asiaa itsekin miettimään, että mikä se korkea rakennus meillä sitten Helsingissä on, niin päädyttiin tuohon, että karkeasti yli 8 kerroksin, eli kun tuolta on tosiaan 9 kerroksiakin rakennuksia, niin siellä alkaa olemaan sitten jo erilaisia rakennusteknisiä niin kuin asioita, kerrososastointia, 2 porrashuonetta, palovesilinjaa ja niin poispäin. Kaiken kaikkiaan, eli se, että merkittävä haaste sen henkilöstön ja kaluston siirtymiseen sinne rakennuksen ylimpiin kerroksiin, mikä nyt silloin sieltä lähti jo mietittynä sieltä 2011 sieltä Merihaasta, että kävellään 15 kerrokseen niin meidän toimesta ja asukkaat saattaa meidästä tietämättä ajaa siellä hissillä, niin ehkä on tänä päivänä aika alkaa niin kuin tämmöisen asian kanssa niin kuin jo hyväksyä ja muuttaa sitä ajatusta ja ehkä saada niitä toteutuksia sitten lisää. Näin. Hyödyt on, voi sanoa, kaiken kaikkiaan samat kuin palomieshisseissäkin, eli päästään niin siinä sammutustoiminnassa näkökulmassa niin kun tietysti tekemään näitä tiettyjä asioita, ehkä ei niin vedetä itsemme piippuun siellä porrashuoneessa, saadaan muutenkin sitä asiaa joustavammin, todennäköisemmin nopeammin. Ja ihan vaan tuommoinen, mä itse kerran tuohon Redin torniin, niin siinä on nyt tosissaan niin kun sieltä ihan alhaalta kellarikerroksesta, jos lähtee, niin 42 kerrosta, niin meikäläinen vanha äijä, tosin ilman painamalaitteita käveli, niin 10 minuuttia mulla meni, kun mä vedin sinne ylös se 42 kerrosta. Sillä tavalla kävellä, että tässä pitäisi ehkä yrittää vielä sen jälkeen jaksaa jotain tehdäkin. Ja ilman kalustoa huomioon vielä. Aika paljonhan me aina mennään niihin tulipaloihin ja se näkemys on varmaan, kun meitä näkee joku taho, niin näkee ne tulipalot, mutta näitä hissien hyödyntämiseen tosissaan jo nämä tarkastustehtävät, muun muassa automaattinen paloilmointi tai joku ihan vaikka savunhajuja tai ties mikä, mihin tarvii sitten siirtyä sinne ylös niitä asioita tekemään tai tiedustelemaan, tukemaan. Ja se yksi asia, ja tässä jo puhuttiinkin tämmöisestä, ehkä semmoinen aika hyvä peruste olisi tuommoinen, että vaikka vahingontorjunta on semmoinen perusvesivuoto, onko se sitten sprinklerista tai joku muu putkirikko, niin voisin väittää, että se, että jos se sinne päästään nopeammin kenties ainakin paikataan se kohde, ehkä estämään sen vahingon niin pidempi jatkuminen, niin jo tämmöisen vesivahingon kustannusten kanssakin, niin tämä on ihan perusteltu jo tämä hissin niin olemassaolo ja hyödyntäminen. Viimeisin aluevaltaus meillä on niin meidän ambulansseihin, eli meidän ensihoidon henkilöstö kanssa niin varustettiin kaikki ambulanssit. Nyt se näkyy tuossa DEFan itse asiassa tuommoisessa ympyröidessä pienessä kohdassa. Siellä on kaikista ambulansseista löytyy nyt sitten kanssa tuo hissin käyttöön tai palomieshissin operaatiohissin käyttöön sitten niin kuin mahdollisuus kanssa. Mistä se nyt sitten taas tuli, niin ihan käytännössä, että tuossa on muun muassa nyt taas jo käytin termi, tai puhuin tuosta Redin tornista, eli siellä on tosin kyllä 3 hissiä, mutta kun siinä on 35 kerrosta kertaa 10 asuntoa per kerros, niin siellä on yllättävän, voisiko sanoa, paljon käyttöä niillä hisseillä, että se ei ole ollenkaan niin kuin mikään harvinaisuus. Jossakin ihan normaali tapauksessa, onko se sitten aamulla tai jossakin vaiheessa, kun ihmiset liikkuu siellä aktiivisemmin, niin siellä voidaan joutua odottaa hissiä minuuttikaupalla ja tämmöisessä ensihoidossakin, että se on
kriittinen tehtävä, joku sydänpysähdys tai ilmatieiste tai joku semmoinen, että ei niin kuin maltaisi jäädä odottamaan hissiä pitkäksi aikaa, niin siellä on tosissaan heillä mahdollisuus kanssa sitten niin sanotusti ohittaa se hissin muu käyttö siellä. No mites me saataisiin näitä nyt sitten lisää? Mä en ole tosissaan tässä kauppamiehenä, enkä mulla ole minkään hissifirman osakkeita, mutta rakkaus ja sydän tuonne pelastustoimeen ja ehkä tämän kehittämiseen kanssa jonkinlakin tavalla. Tässä ollaan nyt tätä tietoisuutta lisäämässä. Laittakaa toi sana operaatiohissi mieleen. Siellä oli ensimmäisellä sivulla se standardi. Sieltä pääsee paljon syvemmälle ihan rauhassa tutustumaan, että mikä se on ja mihin sitä voitaisiin tehdä ja mitä se vaatii. Pelastusalan sisällä toki ollaan tehty niin kuin laitoksen sisällä ja eri osastojen kesken ja operatiivinen henkilöstö meillä on näihin asioihin nyt koulutettu palomiehistä esihenkilöihin ja päivystäviin mestareihin. Samoin meidän rakenteellisen neuvonta ja valvonta, joka taas toimii sitten tuolla noissa uudiskohteissa ja tämmöisissä erilaisissa korjaushankkeissa, niin että meillä on tämmöinen, aina voidaan ottaa sitten käsittelyyn keskustelu eri osapuolten kanssa, että tuommoinen rakentamisen suunnitteluun, sieltä nämä paloturvallisuussuunnittelut, eli kun palokonsultit on käynyt tuolla 4-5 konsulttifirmassa näitä asioita juttelemassa kanssa, että siinä vaiheessa kun tulee paperit pöydälle ja on kohde, jossa ei palomieshissivaatimuksia ole, niin hetkinen, mutta täällä saattaisi olla tämmöiselle kyseiselle operaatiohissille mahdollisuus, niin siinä semmoinen, ja tietysti sitten jo rakennuttajat, rakentajat, tietysti kaikki maksaa, mutta tämä operaatiohissi toiminnon lisääminen tämmöiseen nykyiseen hissiin, niin se ei minun mielestä ole mikään semmoinen niin kuin este, ainakaan se hinta, että sitä lähtäisi tekemään, mutta tietysti kaikki miettii tällä hetkellä paljon viivan alle ja plussaa ja miinusta, mutta aina kannattaa kokeilla. Hissiyhtiöiden kanssa, hisseillä muiden toimijoiden, eli jos tulee vaikka tuommoisiin olemassa oleviin kohteisiin sitten jo elinkaaren päähän, vaikka hissien tekniikan uusimista ja tällaisia, niin siinä vaiheessa voisi olla aika hyvä iskeä siihen, että olisiko mahdollista saada siihen tämä pelastustoimille niin tämmöiset tukevat mahdollisuudet. Vielä kiinteistö- eri turvallisuutta vastaavat ja päälliköt niin turvallisuus kuin kiinteistöjen osalta ja isännöitsijät. Voi sanoa, että tätä tämmöistä mahdollisuutta ja sanomaa niin kun kannattaa siellä. Mitään ei välttämättä tulla niin kuin sieltä pyytämään meiltä, mutta meidän täytyy vähän näitä asioita itsekin niin kuin osata viedä eteenpäin. Näin. Tuossa ihan lyhyesti, siinä on nyt vain kuva meidän Korak-ohjeesta. Se on tosissaan tehty aikoinaan vuonna 2017. Sieltä lähti tämä koko hissi. Suhtautuminen hisseen, niiden mahdolliset meilläkin eteenpäin. Ja sitä on päivitetty vuonna 2024 ja sivumäärä aika, onko sieltä lähes, ei nyt 30, mutta aika pitkälle sivuja, mutta siihen on pyritty hyvin, voisiko sanoa, operatiivisesta näkökulmasta kuvaamaan niitä semmoisia erilaisia asioita huomioitavaksi noissa korkeiden rakennusten tulipajojen tilanteissa. Harkintaa, onko se sitten matalampi rakennus vai korkean rakennuksen alempi kerros, niin aina tilannekohtaisesti sieltä tavallaan löytyy. Tässä lähtökohta on se, että nämä taktiikat ei olisi ristiriidassa kuitenkaan mihinkään, voi sanoa, niihin muihin rakennuspalojen taktiikoihin. Eri aikakausien kohteisiin, kun tätä Korak-ohjetta tein, niin tietysti siinä oli niin kuin näistä viimeisimmistä sit sieltä 2000-luvun puolelta aika pitkälle olevia aika uusia kohteita, missä on jo hyvin paljon paloimutintaa, springlausta ja savunpoistoa paloimuttimen ohjelmana ja kaikkea muutakin, kuivan märkälinjaa ja on sitten ollut paloimieshissi tai jotain muuta ja nyt sitten näitä operaatiohissejä. Mutta sitten toisessa ääripäässä voi sanoa, että tosissaan jo mainittuja semmoisia 70-60-luvun kohteita. Siellä on semmoisia 12, 14, 15 kerroksisia kohteita. Voi sanoa karkeasti, että niissä päin ei ole ollut sen aikaisten vaatimusten mukaan oikeastaan mitään meitä tukevaa. Tuossa koitetaan jumpata operaatiohissiä tosissaan semmoiseen 18 kerroksiseen 70-luvun toimistotaloon.
saataisiin vaikka sitten sitä meidän toimintaa jollakin tavalla joustavammin sen ylös, vaikka siellä ei välttämättä sit meitä hirveän paljon odota mikään muu kuin joku yksinkertainen palovesilinja. Tämmöisiä. Kuten sanottu, niin kohteet kattaa hyvin paljon erilaisia rakennuspaloteknisiä ratkaisuja, mitkä vaikuttaa sitten niihin taktiikoihinkin. Siksi tämä on vähän tämmöinen, voi sanoa, että enemmänkin työkalupakki, että käyttäjät itse tilanteen mukaan vähän katsoo, että mitä työkaluja tästä, voi sanoa, tästä ohjeen tarjoamasta maailmasta sitten löytyisi sinne. Näin. Mitäpä vielä? Tämä ei oikeastaan sit muuta. Tuossa oikeastaan niin kuin loppupuheenvuorona, niin mitä tämä nyt sitten, tämä voi sanoa korakohje käytännössä, ja oikeastaan siitä voi oikeastaan ottaa sitten jo melkein saman tien niin kuin palomieshissien ja operaatiohissien käyttö, niin pyrkimys vähempään porrashuoneessa, voisiko no rasittavaan liikkumiseen ja kaluston kuljettamiseen, saataisiin erilaiset jo mainitut, mitkä kuuluu siihen aika oleellisesti, ne sammutusvesiselvitykset, onko siellä kuivanousua, märkänousua, huomattavasti, voisiko sanoa nopeammin, varmemmin, pienemmällä vaivalla sinne päälle. Onko kuitenkin tavoitteena, että se toiminta jollakin tavalla kehittyisi, onko se selkeytymistä ja varmentumista, niin tämmöisiä asioita, eli ihan yksinkertaisimpaa, että maltetaan hieman tiedostella paremmin, siellä voi olla tosissaan 2 porrashuonetta, samoihin melkein vierekkäisistä sisäänkäynnistä samaan kerrokseen, onko siellä toisessa kuivanousua, toisessa ei mitään ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten siihen tiedusteluun, että päästään määrittelemään niitä tulipalon vaikutuksia olevia kerroksia ja niitä turva-alueita ja turvakerroksia. Ja saadaan niin kuin karkeasti se startti sinne ylöskerroksiin. Voisi sanoa ehkä verrata, että jos lähtee tuonne johonkin pohjoiseen, nyt sitten vaikka sinne Tunturilaille, niin mitä otan tavaraa mukaan, niin miettii vähän se, että viedään sitä sinne määränpäähän ainakin riittävän lähelle niitä asioita, mitä me sinne saadaan. Okei, kaverilla ei ole nyt sitä hiihtohissiä siinä, mutta meille se hissikäyttö, mutta se on raskasta kuitenkin voisiko sanoa, niin hänen kuin meidänkin työ sitä toimintaa lähtee viemään sinne johonkin alhaalta ylöspäin, toki ylhäältä alaspäinkin jossakin tapauksissa, mutta vielä vähän tuosta yksiköiden yhteistyöhön ja niiden kokonaisuuksiin ja johtamiseen olevia asioita. Ja meillä on muutamia, sitten taas ne ei välttämättä nyt palvele ketään muita, mutta siellä on meillä tehty muutamia semmoisia räätälöitä ja toimintamalla tämmöisiin, voisiko sanoa vanhoihin haastaviin kohteisiin. Mutta tässä oikeastaan kaiken kaikkiaan tämä minun puheenvuoroni ja toivon, että tästä jää edes jollakin tavalla mielikuva, että mikä oli palomieshissi ja mikä oli operaatiohissi ja mistä nämä asiat on niin kuin lähtenyt liikkeelle ja missä ollaan tällä vaiheella. Niin mä sanon, että kiitoksia ja hyvää illanjatkoa. Mä pissin Joelin kautta, niin jatkuuko tässä jonkunlainen pieni yhteenveto vielä? Jes, kiitoksia Markku. Jälleen paljon asiaa ja mielenkiintoisia juttuja. Nyt meillä on aika kysymyksille. Simo on kysynyt, onko jotain erityistä kohdetta, minkä voisit mainita tuossa Petrin esityksen aikana. Haluatko Simo pistää vaikka mikin päälle ja kertoa, mihinkä viittasit tällä? Tai tuliko se vastaus siinä sitten jossakin vaiheessa? No joo, siis molemmilta kysyisin, että niin onko jotain erityisiä kohteita, että mitä haluaisi mainita, mitä esityksessä tuli esiin. Että. No mä voisin omalta osaltani, käytännössä mun tietoisuus rajoittuu näihin Pirkanmaan toiminta-alueen kohteisiin, että tässä välittömästi Tampereen ydinkeskustassa on suurin osa ja sitten muutama kohde on toisilla paikkakunnilla. Meillä on 9 maanpäällistä, 2 maanalaista ja 1 maanalainen kohde on rakenteella. Yes. Ja pääkaupunkiseudulla on sitten vähän enemmän näitä kohteita, niin kuin oli puhetta. Onko joku, minkä haluaisit nostaa erityisesti? Oliko kysymys minulle? Joo, näihin, että joku niin kuin,
erityinen kohde, mikä tulee mieleen näiden palomies- ja operaatiohissien? No niitä oli tuossa oikeastaan tuli vähän jo, eli Triplan keskuksessa, itse asiassa vaikka Tripla on aika laaja rakennuskokonaisuus, niin siellä ei sitten taas kuitenkaan ole palomieshissejä, kun siellä on semmoinen Workeri West-niminen 18-kerroksinen toimistotalo, siinä on 2 palomieshissiä, sitten siinä viereisessä Tripla hotellissa on 1, ja sitten siellä on sinne Down Underin maan alle 1 palomieshissi, ja sitten siellä on pari nykyisin operaatiohisseiksi, yksi alkujaan toteutettu, muutettu nimi siinä, ja sitten yhteen me saatiin tämmöiseen 15-kerroksiseen, jota oli käsitelty 12-kerroksisena tavallaan niin kuin sen korkeuseroja ja käyttötavan mukaan, saatiin sinne operaatiohissiin. Ja sitten tuossa Redissä löytyy nyt kaikista 4 asuintalosta, 1 tornatosta löytyy, ja sitten siellä löytyy Kallioparkki, joka menee se 4-50 metriä merenpinnan alapuolelle, sieltä löytyy yhtä. Ja meillä on tosissaan sellainen 30 palomieshissiä Helsingissä, ja sitten niitä on tässä, voi sanoa, että raideliikenteen rakentaminen, että tuossa Länsi-Uudellamaalla, siellä on myös niin tänne metron ja sinne asemien ympäristö, että siellä on tämmöistä korkeampaa rakennusta ja taatusti useampia näitä, ja niitä on Vantaalla Tikkurilassa löytyy, ja kyllä niitä löytyy meilläkin. Clarionin hotellia ja Kyllä. paljon asuintaloja, jotka nyt siellä sanotaan 13-16 kerroksen taholla. Mulla menee ilta, kun mä nyt yritän muistella niitä, mutta tosissaan joitakin kymmeniä. Operaatiohissejä löytyy sitten semmoinen 50 kipaletta tällä hetkellä. Yes. Vaikka koko ajan yritetään tavallaan niin kuin saada niihin 8 kerrosta korkeampia, mihin vaan mahdollista niitä on toteuttaa, niin lisää. Kyllä. Sellainen kysymys on täällä päässä, että kun tämmöinen uusi rakennus tulee tai vanhaan tehdään tämmöinen operaatiohissi tai palomieshissi, niin miten se tieto tulee teille, että sitä osataan sitten käyttää siitä rakennuksesta? No oikeastaan siinä vaiheessa se tieto voi tulla ainoastaan, kun se käy täällä niin kuin palotarkastajia tai valvontaosastolla, jossa annetaan se pelastusviranomaisen lausunto, että sieltä se täytyy hypätä sitten esiin. Ja sitä kautta itsekin olen sitten päässyt kaivelemaan näitä tietoja, koska muuten näiden kohteiden haarukointiin on käytännössä mahdotonta. Mulla on tuohon pikkusen lisättävä. Eli toki kun niin jos puhutaan uudisrakennuksista, niin hän käy myös sitten, eli siellä on rakennusvalvontaa ja sitten siellä on pelastuslaitos kanssa katsomassa lausumassa osaltaan niitä asioita, ja sieltä se lähtee tietysti pikkuhiljaa semmoinen jonkunlaisen tasolla tieto menee eteenpäin, ja sitten kun tämä rakennus, niin siinä on eri rakennusaikana, siellä tietysti käydään katselmuksilla, ja sitten siinä vaiheessa, kun rakennus ollaan käyttöön ottamassa, eli rakentaja luovuttaa sen sitten käyttäjälle, niin siellä tehdään sitten tämmöinen, voisiko sanoa sitten lopputarkastus tai käyttöönottotarkastus, ja siinä yhteydessä sitten myös katsotaan kaikki nämä dokumentit. Palomieshissille on täytynyt tehdä erilaisia kans vaatimuksia ihan jo virvekuuluvuudesta ja muuta teknisiä asioita, ja ne tsekataan ne asiakirjat siinä. Ja se oikeastaan ongelma, millä me tunnistetaan korkeat rakennukset ja niissä olevat erilaiset tukevat asiat. Me tehdään tämmöisiä kohdekuvia, meillä on tuo laitoksen tilannekeskuksessa niitä kohdekuvia on nyt tehty noin 10 vuotta. Niitä on tällä hetkellä semmoinen joku, olisiko niitä vaikka 400. Kaikki ei ole välttämättä korkeiden rakennusten kohteista, mutta mulla on nyt tehtynä sellaisia aika paljon. Ja että sieltä, että millä tavalla, jos me mennään kohteeseen ja tunnistettaisiin, että se on ensinnäkin korkea, kuka laskee sen, onko 8 vai 10 kerrosta, kun siellä on paljon muutakin tehtävää, ja minkälaisia pelastustoimintaa tukevia asioita sieltä löytyy. Toki se löytyy sieltä merkintä sieltä paikan päältä, mutta me koitetaan niin sanotusti vähän jo valmistautua siihen tehtävään jo sitten siinä tehtäväsaatomme matkalla, ja aika paljon myös käydään tätä kohdetutustumista, ja kuten sanottu, niin meillä on nyt jonkun verran jumpattu näitä ihan, että meidän henkilöstö on käynyt kohteissa siis rauhallisen aikaan niitä harjoittelemassa niitä palomies- ja operaatiohissejä, ja sitä kautta se oikeastaan menee, mutta
eipä siellä missään ulkopuolella talon seinässä niin kuin välttämättä sitä tunnista. Ja omat haasteet tietysti erilaisissa kohteissa, että ymmärretäänkö, että mikä niistä vaikka 3 tai 4 hissistä nyt saattaa olla sitten tämmöinen pelastustoimeen niin kuin hyödynnettävä. Näin. Yes, kiitos. Sitten semmoinen asia tuli vielä mieleen tässä, että jos joku on kiinnostunut tutustumaan tähän Korak-ohjeeseen, niin pystyykö sen saamaan jotakin kautta käsiinsä? Joo, tosissaan. Mä voin sen vaikka laittaa sinulle tulemaan, että jos te haluatte sen laittaa sitten jotakin kautta sinne ihan niin kuin selailtavaksi tai mietittäväksi, niin ei tosissaan ole missään lukitussa laatikossa, missä omissa muistelmissa, vaan ihan laitan sen. Ja Petrillekin sen tuossa olen jakanut sitä eri puolille aina tuossa aina, mutta en ole nyt lähtenyt julistamaan ja mitään lentolehtisiä lentokoneesta tiputtelemaan ympäri Suomea. Tampereellakin palaa jätepaperia, niin uskalla tänne tulla mikä paperin kanssa, mutta sähköisessä muodossa niin sopiiko, että sinulle ja sitä kautta sitten vaikka... Joo, laitan vain, niin sitten katsotaan, miten se siitä eteenpäin saadaan. Joo. Kiitos. Onko yleisöllä tässä vaiheessa mitään kysymyksiä? Ilta on hyvinkin jo pitkällä. Luulen, että me suljetaan tämä sessio sitten tähän, jos kysyttävää ei ole. Erittäin paljon kiitoksia Markku ja Petri.